Käydään tässä välissä kuuntelemassa Tampereen Ilveksen johtoherrojen ajatuksia ja visioita siitä, mihin Ilvestä ollaan viemässä ja miten seuraava askel liigan kärkipäätä kohti otetaan. Kuusitoista mestaruutta ja kaiken kaikkiaan 37 SM-mitalia. Tampereen Ilves on yksi suomikiekon legendaarisimmista seuroista. Kauaa ei ole kuitenkaan siitä, kun koko seuran tulevaisuus oli vaakalaudalla. Syksyinen synkkyys vaihtui viime keväänä valoon niin kaukalossa, mutta erityisesti sen ulkopuolella. Konkurssikypsä Ilves pelastui viime hetkellä. Mutta miltä Ilveksen tulevaisuus näyttää päävalmentaja Karri Kiven ja tuoreen urheilujohtajan Kari Heikkilän johdolla? Varmaan tähän vuoteen lähtötilanne oli erilainen mitä ikinä, että helmikuussa oli auki, että onko seuraa vai eikö ole. Ja sehän leimasi sitten tätä vuotta ja on paljon kokemattomia nuoria pelaajia, jotka ottaa sitä ensimmäistä askelta ja siinä mielessä erilainen tilanne myös, että kuinka paljon menee eteenpäin ja onko sitten taas seuraavaksi vuosiksi käyttöön. Totta kai mä halusin lähteä tähän, kun tämä on mun kasvattajaseura. Mä en ole ikinä niin pelaajana edustanut mitään muuta seuraa Suomessa kuin Ilvestä. Tätä nuorta joukkuetta niin kuin tavallaan pidetään Ilveksessä, eli me on aloitettu tekemään näitä jatkosopimuksia pelaajille ja halutaan, että se tavallaan tulevaisuudessa Ilves on Ilveksen pelaajista tehty niin kuin joukkue. Ja sitten tämä tavallaan tämä ulkomaalaisten tai sitten jonkun muu hankinta tähän, niin sen pelaajan pitää tuoda jotakin erityisosaamista, mikä täältä puuttuu. Kyllähän me tänä vuonna ollaan nähty sekin, että kun siinä oli vain 3 kokenutta pelaajaa, niin nämä nuoret tarvii myös niitä tukipilareita enemmän ja sen takia me ollaan tässä matkan varrella ihan niin kuin suunniteltikin hommattu muutama kokenut puolustaja nyt tuomaan sitä, koska ei nuoriltakaan voi niillä vaikeilla hetkellä liikaa vaatia, että niillä täytyy olla semmoinen vapaus kasvaa eikä taakka tule lisää niin kuin liian kovaksi ja kun nähdään, että joku nuori tai kokematon tai molempia niin ottaa ison stepin, niin sitten vaan ruutua lisää. Että pystyttäisiin viemään sitä tavallaan sen pelaajan kehitystä ja seurata sen pelaajien kehitystä myöskin eri mittareilla ja tehdä semmoinen testauspaketti muun muassa, mikä on työn alla, että me pystyttäisiin koko ajan saamaan informaatio, miten pelaaja kehittyy muun muassa. Täällä on fiksuja valmentajia, meillä juniorivalmentajat ja ne on hyvin perehtyneitä ja meillä on vielä se, että he on C-junioreihin asti, niin meillä on niin kuin päätoimisia valmentajia. Ja tietysti jutellaan liigajoukkueen valmentajien kanssa ja käydään asioita läpi yhdessä. Mutta en mä niin kuin heitä neuvoa millään lailla siellä, että me kertoo, että miten tätä hommaa pitää viedä eteenpäin, vaan niin kuin puhutaan yleisellä tasolla pelaajista ja tulevaisuudesta ja tämmöisestä, että kyllä tämä niin kuin mua kiehtoo tämä. Ja tuolla me jääkiekko on jo puhuttu ja niistä keskusteluista, niin hänenkin kanssaan kuin kaikkien muidenkin, niin jos sieltä tulee joku huomio, et mikä mättää ja varsinkin kun ne menee sitten oman näkemyksen mukaan yhteen, niin totta kai niitä otetaan heti käyttöön. Ja samalla lailla mä muutamia mun tuttuja valmentajia täällä Tampereen seudulla, niin aina pelin jälkeen kysyy, että A-maajoukkojen päävalmentaja Lauri Marjamäki esimerkiksi asuu kaupungissa ja me ollaan erinomaisia kavereita, niin totta hemmetissä mä kun tiedän, että hän on ollut pelissä ja muutenkin niin kysyy, että miltä näytti, että hän on muutaman avauspelin nähnyt elämässä. Näin herrat Kivi ja Heikkilä. Mitä Noksu sanot Ilveksen tilanteesta tulevaisuudesta? No siis varmaan suunta on oikea. Taustat on nyt selkiytynyt ja hyviä nuoria jätkiä joukkueessa, niin kyllähän tuossa on suunta oikea.